Miten on valmistautuminen ensi viikon cageen sujunut? Oikein kivasti. On paikat pysynyt ehjänä ja pakolliset syysflunssat on kärsitty. Kohtaa UFC:ssäkin pyörähtäneen Walel the Gazelle Watsonin. Mitä mieltä olet haastajasta? En ole itse näitä UFC-matseja nähnyt. Ilmeisesti hän on siellä suoriutunut kuitenkin ihan kohtuu hyvin. Ehkä vähän semmoinen omintakeinen tyyli, mitä mä oon tuossa puhunut jo aikaisemminkin. Ihan hyvä terävä pysty, mutta välillä vähän ryntäilee ja sieltä saattaa avata välillä paikkoja. Millaisella sotasuunnitelmalla lähestyt ottelua? No tarkka pysty. Ja jos tuntuu, että pysty otteluun on ei oikein tunnu hyvälle, niin voi mennä jalkoihinkin mielellään. Ei mitään ongelmaa. Millaista ottelua ylipäätänsä odotat? No varmaan terävää liikettä alkuun, että ainakin Valelle tykkää pomppia edestakaisin ja niin kuin sanoin, niin vähän ryntäillä. Paljon on ollut puhetta siitä, että mahdollisesti voiton myötä siirtyisit niin sanotusti isoimpiin liigoihin. Miten sä kommentoit näitä tällaisia puheita? Niin, ne on pelkkää puhetta. Että en ole mitään virallista paperia ikinä nähnyt, niin en pysty niin kuin, ne jää puheeksi. Luoko tällaiset puheet ylimääräisiä paineita? Tällaisen ennen ottelua? Ei missään nimessä.